Moi! Tänään tutustutaan vähän Lyytin taloushallintaan ja maksuhallintaan, eli käsitellään niitä asioita, kun tapahtumiin liittyy maksuja, että miten rahat liikkuu ja mihin ne liikkuu ja koska ne päätyy sitten järjestäjän tilille. Lyytin maksuhallinta jakautuu kahteen eri osaan. Eli on syytä erottaa verkkomaksut ja laskutus toisistaan, koska ne käyttäytyy eri tavalla. Verkkomaksut ja luottokorttimaksut voidaan rinnastaa käteismaksuksi sen vuoksi, että se raha liikkuu heti sen ilmoittautumisen yhteydessä. Sen sijaan sitten laskutus toimii siten, että osallistujalle muodostuu se lasku ilmoittautumisen yhteydessä, tai jos järjestäjä haluaa, niin jälkikäteen, jolloin se maksu suoritetaan sit siinä kohtaa, kun se lasku maksetaan. Moi! Mä kerron nyt hiukan, miten verkkopankki, luottokortti ja MobilePay-maksut Lyytissä toimii taloushallinnon näkökulmasta. Kaikkien näiden maksun välittäjänä toimii Paytrail, eli tämä näkyy silleen, että maksajan tiliotteella maksun saajana ei näy Lyyti eikä näy tapahtumajärjestäjä, vaan siellä näkyy Paytrail. Maksujen käyttöönottamiseksi olethan yhteydessä Lyytin asiakkuusvastaavaanne tai asiakaspalveluun. Heiltä saatte tilauslomakkeen maksujen aktivoimiseksi. Ja tähän prosessiin on hyvä varata muutama päivä. No sit kun ne maksut on käytössä, niin sitten niitä maksuja alkaa virrata teille. Ja tässä vaiheessa teitä varmaan kiinnostaa, että mistä te saatte tarvitsemanne tiedot vastaanotettujen maksujen kirjanpitokäsittelyyn varten. Ja ne löytyy nimenomaan tilitysraporteilta. Ja tilitysraporttien avulla nämä maksut tilioidaan ja tilitysraportti liitetään kirjanpidon liitteeksi ja se toimii sitten maksujen tositteena kirjanpidossa. Tilitysraportit sisältää kaikki maksutapahtumien perustiedot, eli alkaen ihan maksajan ja tapahtuman nimestä ja päättyen maksun summaan ja alvierittelyyn ja niin edespäin. Lisäksi Lyytissä on mahdollista käyttää tapahtumakohtaisesti käytettäviä kenttiä, joiden sisältö näkyy tilitysraportissa. Esimerkiksi kustannuspaikka, tiliointikoodi tai muu tarvittava tapahtumakohtainen tieto voi olla tämmöisiä tietoja. Tilitysraportti on tilityskohtainen, eli sisältää kaikki kyseiseen tilitysjaksoon sisältyvät maksutapahtumat. Tilitysjakson pituus on ihan teidän määritettävissä Paytrail-asetuksessa, mutta lyhimmillään se voi olla verkkomaksutapahtumien osalta 1 päivä ja luottokorttimaksujen osalta 5 päivää. No, tilitysraportti sitten taas löytyy sekä Lyytistä että Paytrailista. Ne muodostuu sinne automaattisesti aina tilitysjakson päättyessä. Taloushallinto ne voi siis noutaa tilitysraportit joko sieltä Paytrailista tai Lyytistä, mutta molemmissa raporteissa on samat tiedot. Lyytistä nämä raportit noudetaan maksuttomilla reskontratunnuksilla, jotka taloushallinnolle annetaan käyttöön. Ja Lyytin tilitysraportti löytyy Lyytistä talousosion alta. Mikäli maksuja on tarve vastaanottaa useammalle tilinumerolle, voidaan Lyytiin luoda tätä varten konsernirakenne, jossa samassa organisaatiopuussa on useampi organisaatio. Ja jokaisella erillisellä Lyyti-organisaatiolla voi olla käytössä oma tilinumeronsa Paytrail-maksuja varten. Teknisistä syistä johtuen jokaisella Lyyti-organisaatiolla voi olla vain yksi Paytrail-maksuja vastaanottava tilinumero ja jokaista Paytrail-maksuja vastaanottavaa Lyyti-yritystä kohden tulee olla vain yksi erillinen Paytrail-tunnus. Kyllä voi Suomi.fi-maksut ovat mahdollisia Lyytissä ja näistä maksuista Lyyti tai Paytrail ei peri transaktiokohtaista provisioon, mutta maksupalvelun käytöstä Lyyti perii silti sopimuksen mukaisen kuukausimaksun.
Jos käytätte suomi.fi-maksuja, voidaan olemassa oleva Patreon-tili liittää myös Lyytiin. Muussa tapauksessa luodaan uusi Patreon-tili Lyytin kautta. No sitten laskutus. Laskutus toimii vähän eri tavalla. Eli lasku muodostuu toki sen ilmoittautumisen yhteydessä. Lasku lähtee osallistujalle joko sähköpostilla, verkkolaskuna tai sitten ihan postilla paperina. Kun osallistuja saa sen laskun, niin hän maksaa sen teidän tilille. Eli siihen laskuun tulee teidän tilinumero. No kun se osallistuja maksaa sen teidän tilille, käyttäen sitä laskulla olevaa viitenumeroa, jonka Lyyti on muodostanut, niin se raha siirtyy teidän tilille ja siellä näkyy se Lyytin generoima viitenumero. Ja se ei tietenkään kohdistu silloin teidän reskontrassa mihinkään. Ja tää on sellainen asia, mitä aika moni taloushallintaihminen alkaa ihmetellä, että no miten ihmeessä tää saadaan nyt sitten toimimaan. Siihen on ratkaisuna se, että ne viitteet, nämä Lyyti-maksuviitteet suodatetaan pois siitä viitemaksuaineistosta. Eli tehdään viitteiden jako. Tämä onnistuu kaikissa nykypäiväisissä pankkiyhteisohjelmissa. Jos pankkiyhteisohjelma on tosi vanha ja vanhanaikainen, niin silloin tämä ei välttämättä ole mahdollista. Mutta kaikissa uusimmissa pankkiyhteisohjelmissa voidaan tehdä viitteiden jako. Ja se viitteiden jako tehdään niin, että pankkiyhteisohjelma tunnistaa sen Lyyti-viitenumeron siitä, että siellä on viitenumeron positioissa 2 ja 3 ja 9 ja 10 numero 7. Ja se on aina näin, eli 4 ja 7 löytyy aina kaikista Lyyti-viitteistä tietyssä kohtaa siinä viitenumerossa, jolloin sen perusteella voidaan suodattaa ne Lyyti-viitteet ulos siitä muusta viitemaksuaineistosta. No, Lyyti itsessään toimii reskontrana näiden tapahtumalaskujen osalta. Eli Lyytissä ylläpidetään sitä tietoa, että kuka on maksanut ja mitä on maksanut. Sieltä lähetetään maksumuistutukset ja voidaan tehdä hyvityslaskuja ja lähettää sitten taas uusia korjattuja laskuja. No seuraava kysymys on tietysti se, että no miten se myynti kirjataan kirjanpitoon teidän järjestelmässä. No se tapahtuu siten, että otetaan kerran kuukaudessa Lyytin reskontrasta myyntiraportti, eli laskutusmyynnistä raportti, jossa näkee tapahtumittain myynnit, alvikannoittain myynnit. Eli sieltä tulee hyvin kattava raportti siitä, että mitä kaikkea Lyytin kautta on laskuilla myyty. Otetaan se raportti ulos ja kirjataan muistiolla se kirjanpitoon se myynti. Eli ei ole monimutkaista, ja se mitä tässä voitetaan on tietysti se, että jos ajatellaan, että on 1000 laskua lähtenyt kuukaudessa, niin ei tarvitse tehdä niitä 1000 laskua manuaalisesti. Vastaavasti täytyy tehdä pieni lisätyö siellä kirjanpidon puolella, että joutuu kirjaamaan ne myynnit sitten sieltä raportilta. Ja seuraava kysymys aika usein on se, että miten me saadaan ne laskut meidän omaan kirjanpitoon tai omaan tositearkistoon. Lyytistä saa kaikki laskut yhteen PDF-tiedostoon halutulle aikavälille, eli esimerkiksi tilinpäätöksen yhteydessä voi ottaa raportin, johon tulostuu koko tilinkauden kaikki laskut yhdelle PDF:lle ja sen voi tallentaa muun kirjanpitomateriaalin kanssa sitten sähköiseen arkistoon. Muuten tämä, että tapahtumalaskut pyörii siellä Lyytin reskontrassa, tarkoittaa kirjanpidon näkökulmasta tietysti sitä, että teillä pitää olla siellä kirjanpidossa Lyyti-myyntisaatavat tai tapahtumamyyntisaatavat omana kirjanpidon tilinään, jolloin te pystytte erottamaan ne Lyytin reskontran laskut siitä muusta laskumateriaalista. Käytännössä tämä siis tarkoittaa, että teillä on kaksi rinnakkaista reskontraa. Teillä on se oma reskontra, jossa te hoidatte sitä kaikkea
pyöritätte niitä laskuja, mitä te olette lähettänyt sieltä omasta järjestelmästä, ja sitten teillä on Lyyti-Rescontra, missä pyörii nämä tapahtumalaskut. Mutta tämä ei ole niin pelottava asia, miltä se alkuun kuulostaa. Se riittää, että teillä on siellä kirjanpidon tilinä se Lyyti-myyntisaatavat, ja sen lisäksi teillä on toinen tili, että kun teille tulee rahaa teidän pankkitilille, ja on tunnistettu, että nämä on nyt Lyyti-viitemaksuja, niin se pankkiyhteisohjelma automaattisesti kirjaa jonnekin Lyyti-suoritukset tilille tämän köntän. Ja nämä kaksi asiaa siellä pitää olla, jotta te voitte sitten Lyytin myyntiraportin, Lyytin suoritusraportin ja Lyytin saldoerittelyn eli avoimien laskujen avulla täsmäyttää sen kirjanpidon kerran kuukaudessa. Taloushallinta-ihmisille Lyyti tarjoaa aina velotuksettomat tunnukset, joilla te pääsette näihin äsken mainittuihin raportteihin käsiksi. Eli te pääsette kirjautumaan Lyytiin ja te näette koko organisaation kaikkien tapahtumien tilitysraportit, eli mitä verkkopankki- ja luottokorttimaksuja sieltä on tilitetty teidän tilille, ja sitten pääsette näihin laskuihin sen laskutus- tai myyntirescotran kautta käsiksi. Eli voitte hakea laskuja, voitte katsoa, että mitä sieltä on laskutettu, voitte listata erääntyneitä laskuja, voitte lähettää maksumuistutuksia, ottaa suoritusraportteja, myyntiraportteja ja sitten sen saldoerittely eli avoimet laskut. No sitten jos katsotaan hiukan tarkemmin myyntiraporttia, koska se on oleellisin raportti näistä kaikista. Eli sen perusteella kirjataan se tapahtumalaskutusmyynti teidän kirjanpitoon. Niin siellä myyntiraportilla te saatte tapahtumittain sen myynnin ja tapahtuman tiedoissa on mahdollista määrittää jokaiselle tapahtumalle projektinumeroa ja alvikoodia ja kirjanpidon tili, eli tietoja, joiden perusteella sit osataan kirjata se myynti oikeaan paikkaan. Ja nämä tiedot tulee siihen myyntiraportille, mikäli ne on vaan sinne tapahtuman tietoihin annettu. Eli se on sitten ohjeistusta heille, jotka luo näitä tapahtumia Lyytiin, että he osaa täyttää nämä tiedot sinne oikein, niin siinä kohtaa kirjanpitäjän elämä helpottuu. Ja sen voi ottaa siis tapahtumittain, sen myyntiraportin, tai sitten sen voi ottaa tuotteittain. Ja yhdellä tuotteella Lyytissä voi olla useita eri alvikantoja, niin se tietysti näkyy siinä sitten alvikannoittain se myynti. Tuossa on videon lopussa yhteystiedot, niin voi laittaa kysymyksiä.